Joo, hyvin lähti rengas, mutteri tirti. Kunnon putkella, kun vääntin. Ei mitään onkelmaa. Mikä se siinä on? Ai, ai, ai. Mitä täälläkin on? Ai, ai, ai. Komea kärry, kukahan on tehnyt? Rupee olemaan kyllä vähän ruosteen, mä ei haittaa. Muuten ehjä vielä. Toi kiirengas on kyllä aika liksi. Joo, tiedän millä lomahtaa sekin saatana, josta tää pyöräpaali ajelee. Vanhat renkaat. No, kyllä sillä vielä ehkä tekee jotain. Kyllä. Ruohokin taas kasvanut, mulla ei se nyt kovin pitkään vielä. Vähän tostu laitettu. Joo. Kuka se siinä? Niin, juttu. Kuistille. Onneksi tuulee vähän, ei ole niin pahtava keli. Kyllä. Kyllä. Siitä vähän Lapin kultaa. Illan ratoksi. Joo. Kyllä. Saatan alienit on vissiin siapannu, mut ku tollaan ilmestynyt toho. Olihan se otettava joo, ku tarjottiin. Mutta joo, näihin kuviin. Tekin siellä Lapissa, jotka olette, juokaa tekin Lapin kultaa.